Viimeisten tilastojen mukaan videoita katsotaan viikossa 17 tuntia ja videopostauksia myös jaetaan ja klikataan 10-kertaisesti verrattuna kuva- ja tekstipostauksiin. 91% kuluttajista kertoo katsovansa videon saadakseen lisätietoa tuotteista tai palvelusta ja peräti 82% kertoo ostavansa tuotteen videon katsomisen jälkeen. Myös Google suosii videosisältöjä ja esimerkiksi verkkosivut, joilla on video, tulevat nousemaan 53% todennäköisemmin Google-hakutulosten etusivuilla. Videoiden avulla voit siis esimerkiksi tavoittaa uusia asiakkaita sekä somekanavista että hakukoneista, palvella sun asiakkaita 24/7, eli kloonata ittees verkkoon ja olla silloinkin läsnä, kun itse lomailet tai olet muualla varattuna. Ja kaiken lisäksi sä voit rakentaa tunnettuutta ja herättää luottamusta, mikä on tärkein edellytys sille, että sinulta ostetaan. Sanotaan, että kuva kertoo 1000 sanaa, mutta minä olen sitä mieltä, että video kertoo vielä 10 kertaa enemmän. Muistamme parhaiten niitä hetkiä, jotka ovat olleet jollain lailla erityisiä, koskettavia tai pelottavia. Lisäksi muistamme tarinoita ja erityisesti silloin, kun olemme pystyneet samaistumaan tarinan henkilöön ja elämään sen läpi vähän niin kuin omalla tasolla. Jos sinä haluat käyttää videoita tehokkaasti omassa markkinoinnissa, niin sulla on 2 vaihtoehtoa. Voit joko tilata videot tuotantoyhtiöstä ja maksaa niistä useamman 1000 euron, tai toinen vaihtoehto oppii itse tekemään hyviä videoita. Tämä taito tulee olemaan yhä arvokkaampi ja arvokkaampi tulevaisuudessa.